takaisin huoneeseen heti paikalla. Hauskanpito on tällä erää ohi. Ähem! Anteeksi, hyvä rouva! Hyvä rouva, ymmärtääkseni he ovat alaikäisiä! Minä tiedän sen, ja minä läksytän heitä, koska he ovat omiani! Näkyy olevan ilmiselvä tapaus lasten huonosta kohtelusta. Ha! Mitä? Tulkaapas poliisiasemalle! Ette! Ei, älkää! Päästäkää irti! Te ymmärsitte väärin. Uskokaa minua! Joo, joo, rouva, niinhän ne rikolliset aina sanovat. Ai, ai! Hei, rouva! Ettekä te minua tarkoita? Mitä teette noilla kirjoilla? Päivää, Viljoukka. Kuka on tämä sinun ystäväsi? Vai minun ystäväni? Älkääpä syrjittäkö sotkea asioita, rouva. Ovatko kirjat teidän omaisuuttanne? No eivät. Minä olen juuri palauttamassa näitä kirjoja, jotka muumipappa on lainannut. Huono selitys! Seis, kirjat jäivät maahan! Soo! Älkää varastako valtion omaisuutta! Näitä pudonneita oksia. Pidätetään! No? Pidätetään! Sani vahinko! Pidätetään! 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 Selitä, mitä tämä tarkoittaa! Poliisimestari! Pidätin nämä kaikki lainrikkojat itse teosta! Äitikin on täällä. Muumipeikko. En voi uskoa tätä. Päästäkää minut heti ulos täältä! Nuuska muikkunen. Häh? Haisuli sellissä. Mitä teatteria tämä on? Mistä on kysymys? Muumilaaksoon ei jää ketään, kun kaikki on viety tyrmään.